Nyt voit eliminoida kaikki rintaliiviongelmasi Airbran avulla. Se on höyhenen kevyt ja muotoilee, tukee ja istuu kauniisti. Airbra on mukavin rintaliivi, jota koskaan tulet käyttämään. Airbra on uskomattoman mukava ja miellyttävä. Ei olkahihnoja, ei hakasia, ei metalliosia, ei epämukavuutta. Ja se on niin kevyt, että on kuin pukisit yllesi vain ylimääräisen ihokerroksen. Unohdat sen olevan ylläsi. Siirry muodottomasta upeisiin muotoihin, pursuilevasta hyvin istuvaan, epämukavasta mukavaan. Airbran Forever Fit-teknologia korvaa painavat metalliosat, hakaset ja olkahihnat erityiskudotulla materiaalilla, joka tukee ja kohottaa juuri oikeista paikoista. Venytä sitä miten paljon haluat, se ei koskaan menetä muotoaan. Ja koska se on saumaton, se on ylläsi huomaamaton. Heitä hyvästit ikäville selkämakkaroille. Wonderweave tukiresori takaa tuen, eikä koskaan kierry rullalle. Airbra on leveät olkaimet, jotka eivät koskaan valu, ja tukevat peittävät kupit, jotka sopivat joka koolle. Airbra pitää muodot kohdallaan kuppikoosta riippumatta. Ylellinen erikoiskudottu Airbra-materiaali on hengittävää ja se hylkii kosteutta. Koon valitseminen on yksinkertaista. Airbra-kokosi on sama kuin paitasi koko. Ja katso, Airbra on myös tyylikäs muotiasuste. On yhdentekevää, mitä teet työksesi tai missä asut. Voit käyttää Airbrata kerroksittain erilaisten tyylien luomiseen. Voit jopa nukkua Airbrassa. Saat kunnollisen tuen öin ja päivin. Airbra sopii kaiken kokoisille, muotoisille ja ikäisille.